Taas pakko tehdä video. Onko tämä Helsingin yliopiston? Tässä on Sykkeen talo ja tuolla on Luke. Täällä on tänään justiin vedetty hiljan tänään niin taas mursketta tähän. Kattokaa tätä saatana näin. Tällaista vaaleita mursketta vedetty ihan saatanan törkiästi. Onko tämä nyt sitten Helsingin yliopiston joo, tämä on, koska toi paikka, toi Syken edusta, niin se ei kuulu Staralle ollenkaan. Tämä on Helsingin yliopiston, eli tuolla on Luke nyt niin luonnonvarakeskuksen vetämiä. Tähän ei ehkä ole tänään vedetty tähän pätkään, mutta tuonne on. Tämä on yliopiston luonnonvarakeskuksen infokeskus, korona, biokeskus tuolla ja Evira ja EE-talo ja Latokasta. Tähän on sitten vedetty luonnonvarakeskus. Pussaa tällä lailla saatana mursketta täällä. Tähän on vedetty jumalauta, kun autolla päästään kävelemään ja naastatoon, niin tähän on vedetty aivan perkeleesti mursketta. Tähän on vedetty mursketta. Ja tuonne on vedetty mursketta. Joka päivä vedetään mursketta. Ja tuolla on edelleen noin lumikasat on tuolla. Tuossa ovensuun nurkalla. Ja pyörätelineet niin lumet luomatta. On tänään vedetty mursketta täällä, kun ei ole muutakaan tekemistä. Niin vähän on vedetty mursketta perke. Sitten tällainen törkeä kasa tossa. Tulossa jotain ihmisiä tänne vähän käymään. Herroja, niin paikat on kuin perseestä. Mitä on tämä yliopiston hiekotus homma politiikka? En tiedä. Laitetaan paukselle, tulo ihmisiä. Eli tähän on taas vedetty mursketta. Tässä on Sykkeen talo ja Suomen ympäristökeskus kannattaa tällaista murskeen levitystä. Tänään vedetty mursketta tähän näin. Voisin melkeinpä sanoa, että siis tolkulla kuivaa. Ei ole aurattu, ei mitään, missään. Niin joka päivä, melkein joka päivä tai joka toinen päivä levitetään mursketta. Tähän saatana nihkiä, ei täällä mihinkään luista. Tuolla on teitä, missä liikkuu ihmisiä aivan älyttömästi ja niitä ei ole toi mahlakuja tuolla päiväkoti Kamomillasta eteenpäin. Niin siellä on koko kesänä vedetty yhtäkään murskeen palaa. Yliopisto vetää tällaisia saatanan. Tää on vähän niinku perhana hiekkatiellä kävelis, kun on niin paljon mursketta. Syke, Suomen ympäristökeskus ja Suomen Helsingin yliopisto harrastaa tällaista helvetin tavarahussaamista, joo, tähän on tänään vedetty. Tämä on aivan kato, menee jalalla tästä näin, tää on justiin vedetty. Ei jumalauta, kattokaa nyt tätä touhua. YouTubeen menee kaikki. Se on vedetty toi Sykkeen edusta vedettiin perjantaina varmaan ja sitten taas tähän niin mursketta näin, ettei jumalauta. Eihän täällä nyt kai tällaisessa saatana, kun olisi tästä 5% hiekkaa, niin täällä pääsisi hyvin kävelemään, eikä täällä mitään luista, kun tää on nihkiä keli täällä. Ihan perseestä tällainen touhu. Suomen Syke eli Suomen ympäristökeskus, niin tällaista ympäristön raiskausta ja tuhoamista tämä harrastaa.
Eli Helsingin yliopistojen päätännän alla on tällainen luonnonvarojen louhiminen ja raiskaaminen. Ja täälläkin on levitetty taas. Eli Helsingin yliopisto. Tähän on levitetty tänne. Joo. Mitään lumitöitä ei ole tehty. Ei herran aikaa. Moneen viikkoon. Mursketta vaan levitellään. Oi Kristus suomeksi sanottu. No niin, katsotaan taas onko välillä sitten jotain muuta. Niin tehdään vähän rainaa. Kiitti ja hei.